Tällä videolla esittelemme Minkota Ulteran toimintoja ja muutamia asennukseen liittyviä vaiheita. Erikseen hankittava pikajalusta koostuu 2 levystä, pienempi asennetaan kiinteästi veneeseen ja isompi moottorin jalustaan. Tällä mahdollistetaan moottorin helppo kiinnitys ja irroitus veneestä. Minkota Ultera Link-moottorin myyntipakkauksessa tulee mukana jalkapedaali, potkuri, suuntaanturi, kosketusnäytöllinen kauko-ohjain, kaikuanturin jatkojohto sekä kauko-ohjaimen lataustarvikkeet. Potkurin kiinnittäminen aloitetaan laittamalla akselille sokkatappi. Sen jälkeen kiinnitetään potkuri, aluslevy ja kiinnitysmutteri. Mutteria kiristetään napakasti, mutta ei liikaa. Pikajalustan kiinnittämistä varten irroitetaan Ulteran molemmat sivuposket sekä vaimentimena toimiva kaasujousi. Pikajalusta kiinnitetään moottoriin paketin mukana tulevilla pulteilla ja muttereilla. Pikajalustan lukitussokan tappi voidaan kiinnittää molemmin puolin pikajalustaa. Kun pikajalusta on saatu kiinnitettyä moottoriin, asennetaan kaasujousi takaisin paikalleen ja sivuposket molemmin puolin moottoria. Minkotan pikajalustan paketissa on valmiiksi piirretty sapluuna. Sapluuna helpottaa moottorin paikan määrittämistä ja näyttää pikajalustan vastakappaleen reikien paikat. Sapluunalla voit myös varmistaa, että moottorin rikiputke tulee riittävän etäälle veneen reunasta. Pikajalustan vastakappaletta kiinnitettäessä varmista, että se ei kiristettäessä pääse vääntymään. Pikajalustan vastakappaletta voi joutua korottamaan alustasta, jos samalla tasolla on epätasaisuuksia. Kun vastakappaleen paikka on määritetty, poraa sapluunan avulla merkittyihin kohtiin kiinnityspulttien reijät 6,5 mm poranterällä. Tämän jälkeen kiinnitä pikajalustan vastakappale 4 pultilla valmiiksi porattuihin reikiin. Moottori lukitaan pikajalustaan kiinnitysraudalla ja sokalla. Sokan paikalle voi myös tarvittaessa laittaa riippulukon. Kun vastakappale on asennettu suoraan, kiinnitysrauta liukuu helposti paikalleen. Erikseen hankittavalla Minkota virtapistokkeella moottori liitetään omaan 24 voltin akustoon. Pistokkeeseen mahtuu johdot 10 neliöön asti ja sillä varmistetaan siisti ja toimintavarma kytkentä moottorille. Moottorin mukana tuleva suuntaanturi asennetaan tasaiselle alustalle kölinsuuntaisesti nuoli eteenpäin. Anturi kytketään veneen omaan 12 voltin sähköjärjestelmään. Mustassa Ulterassa on kiinteä kaikuanturi, jolla saadaan helposti syvyystieto Humminbird-kaikuluotaimeen. Adaptereita löytyy myös muihin merkkeihin. Kun kaikki asennusvaiheet on suoritettu, moottori kytketään virtapistokkeeseen ja siihen laitetaan virta päälle.
Lisäksi kytketään virrat suunta-anturiin ja kauko-ohjaimeen. Sen jälkeen voidaan suorittaa laitteiden paritus käyttöohjeen antamien ohjeiden mukaisesti. Ulterra tarjoaa markkinoiden ainoana sähköisen nosto- ja laskutoiminnon sekä portaattoman korkeuden säädön. Lisäksi uusia Minkota-moottoreita on mahdollisuus ohjata erillisellä Bluetooth-laitteella. Käyttöohjeesta löydät lisäksi tarkemmat ohjeet laitteen kaikkien toimintojen ja asennuksen osalta. Ulterralla ja laadukkaalla asennuksella varmistat itsellesi ja venekavereille entistäkin laadukkaampia kalapäiviä.